Oli tarvinnut lopetan sitten, kun palaan Suomeen. No niin, tere tulemasta tänne meidän pikkuseen kotikoloon. Me ollaan nyt siis pihan vähän sotkusta. Meillä on tänään siivouspäivä poikien kanssa, niin minä ja Ville varmaan siivotaan. Eli tässä on mutta me vähän tehtiin uusi dekori. Tää on meidän Kasinopudin uhkapelausstudio tässä, missä on telkkarit ja mikrofonit ja jostain syystä vitusti sipsipusseja. Mun eilinen viinapaukku, joka jää vähän kesken. Tässä studiolla sitten järjestetään nämä meidän pelihetket. Tiedän lemmenpesää. Mä näytän teille kohta lemmenpesää. Vittu, mä vähän pelottaa striimaa Nikon huone. Mä esittelen teille ensin Villen makuuhuoneen. Eli tää oli tosiaan 3 makuuhuoneen villa ja me ei tiedetty, että meitä on tulossa tänne 4. Niin tossa Villen. Ville kyllä nukkuu eilen Miskan sängyssä ja välillä nukkuu mun sängyssä. Täällä on meidän varastot, eli käytiin isossa marketissa, otettiin kaiken näköistä tämmöistä tosi tärkeää. Täällä meillä on ilmeisesti breezereita, joo, niitä on tuolla lisää, sitten jos loppuu kesken. Niin kyllä näkee, että täällä asuu miehiä, kun kaikki niin paskasta. Ja tuolla on sitten meidän Odenssit, ihan just in case. On kaljaa ja viidapulloja, smirreä. Kaiken näköistä. Mä oon vähän pettynyt, että on noin vähän. Me ollaan juotu näköjään kuin hevosen taas. En tiedä mitä helvetissä. No loppuu niin nopeasti kesken. Tästä tulee kun... Tää vessa on vissiin käytössä. Aivan. Se on Miska. Eli se on WC. Mennään tänne yläkertaan. Perkele, kun mä oon ollut fiksu, mä oon ottanut laturin mukaan. Koputetaan, ettei mennä munaa. Tää taisi olla Miska. Hyi vittu, täällä on kuuma. Tää tässä on Miska. Mikä toi on? Joku vittu vauvahammasharja. Eikö niin se on Miska hammasharja? Nää on Miskan makkari. Jostain syystä se ei käytä sen ilmastointilaitetta. Saa tulla. Sä piilotit sun kaikki kortsuvuoret ja... Tää on sit se poja, tää on se alfa-uros täällä. Naimisen mestari, ja jos jollain kysymyksiä taimaalaisista naisista, niin hänellä on kokemusta jo 3 päivässä aika monesta seksisessiosta aamuun asti menevästä. Tarjoaa myös suomalaisille naisille romanttisia hetkiä sitten kotipuolessa. Meidän panomiesten panomies itse Niko. Tässä sängyssä on kuulunut ääniä sillä, että koko puoli pattajaa on kuullut. No vissiin rikoita sängyn. Rikoit sängyn jo? Vähän halkista. Alright, eli... Mä veikkaan kyllä, se on ollut jo aivan. Sänky meni jo paskaksi vittu tähän mennessä, ei huono. Ja siellä on Nikon liukkarivarastot ja kondomivarastot ja kaikki muut. Se on ja nesteytys. Mä tulin siis me Miskan kanssa hihitettiin tuolla rappusissa 10 minuuttia, kun päästiin ylös, kun me tultiin tästä ovesta sisään. Vesipullot molemmille ja toivotin hyvää iltaa. Ihan niinku 5 vuotta kun ollaan. Hetken, älä sano, että se vittu Ville on mun vessas paskalla. Ville, mitä vittua? Ville! Miksi mun vessaan menit paskalle? Tässä on vessa, joka ei ole tällä hetkellä käytössä. Suihku. Ja sitten tässä on meidän grand bedroom ja jotkut voi sanoa mua kusipääksi, mutta mä otin tän itselleni tän isomman, koska siis, no mä maksoin tän. Niin se on varmaan ihan ok. Älkää olko kusipäitä. Tässä on mun sänky. Tässä on tapahtunut kuukausi vaikka mitä. Katoin tossa eilen jotain uutta korealaista Netflix-sarjaa. Ja loikotin mun jalkoja tässä. Ai että. Tossa mun selkä oli intensiivisesti, kun jalat ei kestä. Ja olin turvannut kun porsas. Tuossa on mun sigarivarastot ja söin sipsipussin aamupalaksi tässä sängyllä kanssa. Niin kuin täälläkin tapahtuu. Vähän eri asioita, mutta tapahtuu kuitenkin. Täällä on Älä käytä sit sitä vessapaperia, kun se vessa ei vedä. Puhtele pideellä pyllyä kuivaa vessapaperilla. Tässä on mun mä joudun ostaa tämmöiset hienot kynsisakset.
Tai mä en tiedä mitkä nää. Mä nyppäsin näillä jotain juttuja. Mun varpaassa siis on juttuja. Tässä on mun kynsileikkuri. Se on 50-60, että suomalainen mies saa ripulin ulkomailla. Niitä onapa tunnin välein. Oot tänään verhoja koko reissu aikana? Olen. Nää on Tigers Palmia, by the way. Mä en uskalla käyttää, kun mun jalat voi niin huonosti, mutta siis nää ainakin auttaa silloin, kun näitä käyttää. Nää on siis tämmösiä, miksi näitä sanois? Vähän niinku Voltaren emulgeelia, mutta vähän vahvempaa. Vedät tota jalkaas, niin se polttaa, kun sulla olisi tulipalo jaloissa, mutta se auttaa. Kai. En tiedä. Ja täällä on mun menolasit, mä en oo vielä niitä päässyt käyttämään, mutta ne on Sitten kun lähdetään taas lujaa, niin ihan pian. Pistä tuolla pikkasen ylähuuleen, niin ei oo enää. Joo, täytyy pitää mielessä. Siellä on mun pyykkivuori numero 1. Täällä on mun pyykkivuori numero 2. Ja täällä on tää Air Freshenereita. Niitä kyllä löytyy. No tää on mun vähän pieni pesä. Tää nyt ei valitettavasti tapahdu mitään, mutta tuossa on muuten pikapassi. En tiedä, tiesikö, tai onko mä kertonut tätä tarinaa. Mulla mennä siellä reissu kesken. En avaa sitä tietenkään, mutta siis pikapassi. Mun passi oli mennyt vanhaksi, mä sain tietää lentokentällä tunti ennen kuin lento lähtee. Siis ennen kuin piti tehdä lähtöselvitys. En oo ikinä hävittänyt kehostani verta niin nopeasti, kun se nainen sanoi mulle, että tällä ei pääse Taimaaseen. Mä olisin, että voi vittu. Hetkinen. Sitten me juostiin, onneksi oli vanhempi rouva vieressä, vanhempi työntekijä, joka sanoi, että siis tossa on poliisilaitos ihan vieressä, että menet sinne ja pyydät sieltä pikapassia, että ehkä vielä kerkeet. Vittu me juostiin Villen kanssa lujaa, uskokaa tai älkää. Niin lähdettiin muuten vähän ravia sinne. Ja pikapassi saatiin ja kerettiin vielä lennolle, ei ollut hätää. Mut siis ennen reissua mä kehuskelin, että en mä koskaan valmistanut näin, mä vaan heitän vaatteita kassiin ja lähden vaan menee lompakolla selviä. Se on itse asiassa pitää edelleen paikkaa, se oli 100 euroa se, tai 95 euroa se passi. Mut kyllä siinä euroilla pärjäs. Eli salaisuus matkustamiseen on naiset. Kohdistan tän täysin naisiin. Älkää liikaa ressatko näihin reissuihin lähtöön. Säästätte rauhassa, keräätte kassan ja jos kassa on kunnossa, niin mitään hätää ei ole missään maassa. Mä jouduin siellä muuten eläintarhassa pyyhkii apinan paskat mun penkiltä, se kävi paskantaa mun penkille. No siis Kreivi, mä oon siis eilen nukahtanut joskus 12 pintaa. Mä laittelin muijan kanssa viestiä ja simahin kun sauna lyhty. Täällä on yön aikana juoksenut alastomia naisia alakerta täynnä, kun ne teki vähän läpsystä vaihtoa-systeemiä tuolla Nikolla. Silleen ne on vetänyt ristiin tässä alhaalla ja tavannut ja en mä tiedä mitä täällä on tapahtunut. Ja nää on ollut aivan 1000 kännissä, täällä on ollut kunnon ryyppäjäiset ja meitti on vaan koisanut ylhäällä, mä en oo herännyt mihinkään. Mulla on ihan järkyttävän muuten paskahätä kanssa. Haluaisin jakaa tän teidän kanssa.